Terve ihmiset, Rageona tässä. Ei ole aikoihin nyt tullut videota, joten ajattelin, että tekisin tässä jonkinlaista tilannepäivitys kautta niin, tiedotusvideota, että kerron tässä vähän, mitä kanavalle nyt kuuluu ja mikä on tämänhetkinen meininki. Että joo, varmaan olette huomannut, että viime vuonna tuli huomattavasti vähemmän videoita kuin mitä edellisinä vuosina on tullut. Ja tänäkin vuonna on vasta yksi arvostelu ja yksi piirtovideo tullut. Ja itsekin olen tässä ihan rehellisesti aika pahoillani ja harmittunut, että en ole pystynyt tekemään oikein enempää näitä. Mutta niin, mennäänpä sitten itse asiaan. Aloitetaan nyt ihan sillä, että tämä ei siis ole siitä, että itsellä olisi mielenkiinto videoiden tekemistä kohtaan vähentynyt tai moti loppunut, ei varsinaisesti, että kyllä edelleen on oikein innoissani joka ikisestä videosta, minkä teen, ja haluan jatkuvasti tehdä lisääkin. No, koska maailmalla on nyt meneillään tämmönen vähän harmillinen tilanne, niin monet siellä ovat varmaan päätelleet, että se vähän saattaa liittyä siihen tämä meikäläisen hitaus kautta tilanne tällä kanavalla. Että joo, se on osa syy, että kun homman nimi on vain ollut se, että koska tilanne nyt on mikä on maailmalla, niin ei ole ollut samanlaista fiilistä tehdä videoita, kun arkielämä tässä nyt on muuttunut sen verran paljon, ja itse en ole semmoinen ihminen, joka tykkää pakottaa itseäni tekemään tällaista, mikä ei siis ole mun velvollisuus tai mitään. Että tää on mun ikäläiselle harrastus, tää videoiden tekeminen. Mutta niin, nyt voitais mennä sit siihen, että suurempaan syyhyn, että minkä takia ei ole nyt oikein tullut, tai minkä takia tämä julkaisutahti on hidastunut viime parin kuukauden aikana entisestään, niin osittain tästä, mikä nyt on maailman tilanne, mutta myöskin jo pidempään jatkuneista henkilökohtaisista syistä, joihin en nyt mene, niin itselläni on nytten eräänlainen lääkitys käynnistynyt, ja se on aika vakavasta asiasta. Mutta lääkitys on toiminut oikein hyvin, niin kuin pitäisi, mutta siinä on ollut muutamia semmoisia sivuvaikutuksia, joista en ole ollut kovinkaan iloinen. Ja yksi näistä sivuvaikutuksista on se, että motivaatio aika lailla kaikkeen on vähentynyt huomattavasti itselläni, että on ollut hyvin hankalaa motivoida itseäni tekemään aika lailla mitään. Ja tämähän nyt voitte varmaan arvata, että vaikuttaa aika paljon näihin videoiden tekemiseen ja muuhun vastaavaan. Normaalisti kun olen saanut yhden arvostelun tehtyä, niin sitä ei malta odottaa, että pääsen tekemään seuraavaa. Ja ihan innoissani rupean miettimään aihetta seuraavalle arvostelulle, mutta nyt tässä on ollut vähän tämmöinen ongelma, että monesti on käynyt silleen, että kun avaan sen tietokoneen ja avaan sitten uuden tekstitiedoston ja rupean miettimään käsikirjoitusta, niin sitä tulee tuijotettua varttia sitä tyhjää tekstiä ja mietittyä, että mitäs mä nyt oonkaan tekemässä, että on hyvin hankalaa niin kuin saada sitä itseään käyntiin siinä, ja tää on jotain, mikä itseäni harmittaa hyvin paljon, koska tulee no semmonen turhautunut olo. No siis ymmärrätte varmaan niin kuin idean tässä, että hyvin hankalaa niin kuin saada sitä itseään käyntiin tässä, ja kun itse on semmonen hyvin iso kriitikko tälle omalle työlleni, niin että mä haluan antaa teille vaan sitä parasta, mitä muuta tulee. Mutta kun itse en oikein saa sitä parastaa niin ulos itsestäni, niin sitten tulee harvemmin motivoiduttua silleen, että teen sitä, mitä tulee harvemmin motivoiduttua tekemään tätä arvostelua tai vastaavaa. Yleisesti ottaen itselleni on nytten elokuvien katsominen jäänyt huomattavasti vähemmälle, osittain sen takia, koska justiinsa on hankalampaa, osittain näiden lääkkeiden takia on hankalampaa keskittyä ja nimenomaan uppoutua siihen niin paljolti. Ja no, toinen syy, minkä takia elokuvien katsominen on nyt jäänyt vähän vähemmälle, on se, että on ollut tämmönen pienoinen aikaa vievä juttu nimeltään Sopranos. Olen sitä vuoden alusta asti katsellut, en oo siinä nyt kuvasta jossain puolivälissä, mutta sanotaan näin, että se on hyvin koukuttava sarja ja
monesti on nyt käynyt silleen, että kun itse haluan katsoa jotakin, tulee fiilis siihen, niin sen sijaan, että katson elokuvan, niin mä monesti olen päätynyt vain Sopranosia katsomaan. Pahoittelen. Mutta tosiaan, viimeisin video, minkä tein tässä, oli piirtovideo. Ja monet tuntuvat ihan tykkäävän siitä. Ja no, olen tässä nyt muutenkin piirrellyt hyvin paljon tässä korona-aikana. Ja pistän tuohon muutamia kuvia, mitä on viime aikoina tehnyt. Ja tässä nyt haluaisin tietää, että kiinnostaisiko teitä nähdä lisää näitä piirustusvideoita, koska sen yhden tekeminen oli oikeasti aika mukavaa ja aika nopeatakin. Ja no, pistäkää sinne alas kommenttia, että tykkäättekö nähdä lisää videoita, joissa piirtelen. Niitä olisi helpompaa tehdä tässä tilassa, koska ne eivät vaadi samanlaista aivotoimintaa kuin käsikirjoitusten kirjoittaminen. Mutta joo, mitä tulevaan tulee nytten, niin valitettavasti menisin väittämään, että tämä meikäläisen jonkin aikaa jatkunut hitaus ja paussittelu tulee jatkumaan vielä aika pitkän kanavalla, koska no, lääkitys on päällä. Mä en sitä ole pysäyttämässä tämän takia, koska en ole motivoitunut oikein tekemään videoita. Ja toinen asia on sitten tosiaan se, että mä haluan antaa teille oikeasti vaan sitä parasta, mitä multa tulee. Mä en halua ryhtyä sellaiseksi, joka pakottaa itsensä tekemään joka päivä videon, koska silloin osittain mä haluan tehdä tätä siksikin, koska mun mielestä on kivaa tehdä näitä. Ja jos mä joudun pakottamaan itseni tekemään näitä videoita, niin sit se ei ole enää kivaa. Sit siitä tulee sellaista massatuotantoa, jossa laatu kärsii todella paljon ja siinä ei ole semmoista sielua enää. Ja siitä mä en tykkää. Mä en halua olla sellainen typättäjä. Mä haluan olla oikeasti semmoinen arvostelija, joka antaa katsojille aina sitä parasta ja sen aidon rehellisen mielipiteensä, jota se on miettinyt. Se on niinku kirjoittanut sen tekstiin mahdollisimman niinku hyvin silleen, että tulee se ajatus siitä kunnolla esille. Mä haluan olla sellainen. Ja mun mielestä mä oon ollut sellainen. Ja ymmärtääkseni sellaisesta te olette tykännytkin. Niin, itselläni on tässä tällä hetkellä parikin käsikirjoitusta aika pitkällä. Yhtäkään videota ei ole niin sanotusti nyt äänitetty valmiiksi, valitan. Mutta yksi mikä itselläni on nytten kesken on itse asiassa seuraava Sly-video. Ja no, siitä on yli vuosi kun viimeksi tein sellaisen ja ilmeisesti hyvin monet ovat odottaneet sitä, koska olen saanut melkein joka ikiseen video, minkä olen viime aikoina julkaissut, no viime ja viime aikoina. Niin kommentin, että milloin tulee seuraavaa Sly-videota. Ootko lopettanut Sly-videoiden tekemisen? Ja ei. En ole lopettanut Sly-videoiden tekemistä. Ongelmana on vain se, että kun se ei ole sen kanavan, mun kanavani mikään pääjuttu, tää Sly Cooper. Ja muutenkin, että Slyista ei oikein saa niin montaa eri videota tehtyä. Että monet ovat pyytäneet, että tulisinko tekemään top 10 Sly-hahmoa listan. Mut ei ole sellainenkaan, että aihe, josta itse varsinaisesti saan niin paljon irti, että mun mielestä semmonen video ei ole kovin viihdyttävää katseltavaa. Sen sijaan mä haluan just Sly-videoissa keskittyä enemmän just näihin ominaisuuksiin ja elementteihin, joita niissä peleissä on, kuten justiinsa viimeisin video oli top 10 Sly-episodia. Mutta niin, viimeisiä asioita, joista tässä voisi nytten puhua vielä, on se, että minkälaisia videoita te nyt tulevaisuudessa haluaisitte nähdä niin kuin arvostelumuodossa? Että haluaisitko nähdä arvosteluja peleistä, elokuvista vai jostakin sarjasta? Sarjan katsomisessa nyt tulee kestämään aikaa. Mä en ole mikään iso sarjojen suurkuluttaja. Ja mitä animeen tulee, niin en ole katsonut sitä vuosiin enää. Eli jos te tuutte kysymään animea, niin hyvin todennäköisesti sitä ei ole tulossa. Eli kyseessä on jokin anime-elokuva, kuten nyt Akira tai joku Miyazakilta, koska niitä nyt, ne on itseväni eri kategoriassa kuin vaikka Fullmetal Alchemist. Toivottavasti ymmärrätte nyt, mistä on tässä puhunut ja no, kaikille jaksamista tähän tilanteeseen, että tää on hyvin rasittava tilanne, mikä nykyään on päällä. En oo oikein tyytyväinen tähän, mitä nyt on tapahtunut. Ja
tuskin on kovinkaan moni muukaan, ja no, toivottavasti tässä nyt jossain kohtaa tilanne vähän valaistuisi ja tulisi taas vähän paremmat ajat esille. Mutta kiitoksia tästä, että kuuntelitte, jos olette jaksanut tänne asti katsoa videota. Pistäkää peukkoa pystyyn, kommentoikaa videossa esittämiini kysymyksiin alas ja heittäkää sinne mitä haluatte. Rakeona kuittaa, se on morjes!